Eena lähti tyttöjä kahtomaan Savonlinnaa. Mie kävin kokeilemaan, osaisiko tehdä sitä helkatin mallasleipeä. Kokkeili ja kokkeili. Ei hyvä. Tiesin, että siinä ei ollut, kun mallasta, vehnäjauhoa, sokeria ja hiivoa. Mutta suhteista en tiennyt. En antanut periksi. Kun Leena tuu, tarjosin sille leipäpalan. Kuka se kävi toimittamaan, Leena kysyi. Ihe paistoin. Etkä. Sinä et ole ikinä paistanut mitään. Leivät tekivät kauppansa entiseen malliin. Se olikin oikeastaan ainoa tulova koko talven ajan. Se oli mennyt melkein peukalon pyörittelyksi, ellei verottaja olisi tarjoillut tekemistä muutamaksi viikoksi yölle ja päivälle. Katarina soitti marraskuussa Savonlinnasta. On tullut kirjeet verotoimistosta teille. Ne on veropäätökset, aukase ja luve. Tiedättää paljonko suohaan veroja takaisin. Äiti saa 200 ja risat takaisin. Sinun pitää maksaa 192 680 markkaa. Elää nyt höpise. Ihan oikeesti. Eka erä 1. joulukuuta ja 2. helmikuussa. 96 340 markkaa kumpikin, Katarina sanoi. Ei se nyt oo oikein. Tutkipa kunnolla. Tyttö tankkasi paperia. Ei tilanne muuttunut. Ei se voi olla oikein. Mie laskin, kun veroilmoitukset tein, että molemmat suohaan vähän takaisinpäin. No, niin tässä nyt vaan lukee, tyttö sanoi. Minä laitan nämä postissa sinne, lue itse. Ei jumakauta, nyt meni viimeisettiin yöunet. Mie soitan Olavi Armakselle. Se suop käyvän lukemassa sen paperin. Soitin. Olavi Armas oli entinen kauppias ja tuurailut Leenoon karkkitelineihin täyttöreisuilla. Kohta Olavi Armas soitti takaisin, kun oli lukenut veropaperit. Ei tää muuks muutu. 192 680 maksuun, eka erä joulukuussa ja 2. helmikuussa. Siot näämä tehnyt pörssikauppoa ja siitä voittoa oikein kunnolla. Ei pie paikkoonsa. Kauppoo kyllä, kun tarvittiin rahoa, mutta voitot on pienet. Paperit tul postista. Ei ne miksikään matkalla muuttunut. Piehä ol sekaisin. Soitin verotoimistoon. Virkailija sanoi, että pitää tehdä vero-oikaisun vaatimus. Mie, että siinä on virhe. Eikö sitä voi korjata? Se yhdisti miehelleen. Sekin sanoi, että pitää tehdä oikaisun vaatimus. Sanoin, että kun on ihan selvä virhe, eikö sitä voisi vaan korjata? Ei voinut. Olin ihan sekaisin. Mistä helvetistä mie hommoisin 96 000 parissa viikossa? En mistään. Soitin verotoimiston johtajalle. Selitin, että verotoimisto oli tehnyt ilmiselevän virheen. Ne olivat panneet kaikki pörssiosakekaupat tuloiksi. Ihan niin kuin mie olisin suonut ne jostain ilmasi ihelle. Ei halunnut ymmärtää johtajakkaan. Yritin selittää, että meillä menee kaikki pieleen, jos ei pystytä maksamaan joulukuun alussa 96 340 markkoa. Mennöö luottotiiot ja se on paha juttu. Ei lämmennyt johtaja. Tehkee veron oikaisuvaatimus. Pennasen pojan piä ol sekaisin. Tupakkoa palo. Kallio piti juua, että sais edes vähän nukuttua. Olin tosi kuseessa. Jos en pystys maksamaan veroja, menis luottotiiot. Ja se tietäis katastrofia. Kukaan ei möis meille mitään. Salon Mauri ratkaisi lopulta peliin. Pyysin siltä apua, olihan se sentään kansanedustaja. Tuo se usko minuva. Se käski minua ottaa yhteyttä eduskunnan oikeusasiamiehen toimistoon. Ei nekään noterannut minua mitenkään, ennen kuin Mauri itse soitti sinne. Kun eduskunnan oikeusasiamies ilmoitti verotoimistoon, että on kohtuutonta laittoa just aloittanut yrittäjä konkurssiin verotoimiston itsensä tekemän virheen takia. Asia pitää tutkia.